Tervehdys. Eikös tämä nyt sitten ole se unelmakeli, mitä tässä energiakriisin alla on toivottu, että sataa vettä ja on oikein mahdottoman lämmintä, ainakin näin, kun marraskuun puoliväli lähenee. Juuri kun tässä ehdittiin toipua siitä ajatuksesta, että hallitus ei ehkä sittenkään kaadu metsien hoitoon, niin nyt se nautisee sitten saamelaisten vuoksi. Periaatteessa on tietysti vähän outoakin, että saamelaisten oikeuksista päätetään täällä Helsingin eduskunnassa eikä saamelaiskäräjillä, mutta tietysti pitäisi tietää, ketä sinne saamelaiskäräjille ylipäätään voidaan valita. Mutta ei syytä huoleen, ei tämä nyt sentään ihan niin monimutkaista meininkiä ole kuin Yhdysvaltain välivaaleissa. Mutta noin tarkemmin ajateltuna se ennallistaminen johonkin vuoteen 1952 ei ehkä olisikaan ihan niin huono juttu. Ajatelkaa, nyt saataisiin Helsingin olympiakisat ja Armi Kuusela Miss Universumiksi, presidentiksi Paasikivi ja pääministeriksi Urho Kekkonen. Tosin siinä sitten samalla taitaisi tulla itänaapuriin Josef Stalin ja ehkä ei jatketa tätä kuitenkaan tästä pidemmälle. Viikon uutinen oli tietysti veropäivä ja ei ole maailma kovin oikeudenmukainen paikka. Ajatelkaa nyt, kun tässä toiset hikihatussa paiskivat töitä koko vuoden päästäkseen edes sinne listan hännille, niin sitten tulee joku piiroinen ja ihan läpällä heittää vuosituloikseen 133 miljoonaa. Eikä siinä vielä tietenkään kaikki, verottaja tietysti uskoo se ja mätkäisee piiroiselle 46 miljoonan verot. Ja ei muuta kuin lista maailmalle ja lehteen. Aika moista. Viikon kulttuuripläjäys oli puolestaan se, että Manserokin ikoni Popeda-yhtye lopettaa, tai ainakin yhtyeen keulahaamo Pate Mustajärvi jättää Popedan ensi vuoden syksyllä. Eipä aikaakaan, kun internetin nokkelat keksivät jo laittaa meemin liikkeelle. Popedan ongelmat on ratkaistu, nimittäin Pate Mustajärven tilalle tulee tietysti Paavo Väyrynen. Paten korvaa Pateja. Ei muuta kuin matkalla alapalle.